Kuvien vetovoima on taattu. 90% ihmisen aivoihin välittyvästä tiedosta on visuaalista, ja aivot prosessoivat visuaalisen tiedon 60 000 kertaa nopeammin kuin tekstitiedon. Havainnollistavan infografiikan voima perustuu kuviin ja grafiikkaan, jotka vangitsevat lukijan huomion erottumalla perinteisestä tekstimassasta. Infografiikka järjestää monimuotoiset ja vaikeasti käsiteltävät tiedot ymmärrettäväksi kokonaisuudeksi visuaalisin keinoin. Infografiikka esittää olennaiset asiat ytimekkäästi. Laajatkin tutkimustulokset ja datamäärät avautuvat helposti esimerkiksi lukujen ja hierarkian muodossa. Erilaiset ohjeistukset ja asioiden väliset suhteet tulevat selviksi infografiikan avulla. Monimutkaiset ohjeet ja selvitykset tulevat ymmärretyiksi, sillä kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Videoiden datatieto elävöityy kätevästi animoidulla tai interaktiivisella infografiikalla, jotka muokkaavat videoista luontevasti seurattavia kokonaisuuksia. Infografiikka pysäyttää lukijan mediasta riippumatta. Se löytää lukijan perinteisen printin lisäksi myös verkosta, oli käytössä sitten pöytäkone, mobiili tai tabletti.